Ensimmäinen miesten sarjasta toiselle kierrokselle jatkaa Jorma Meinander. Ja kappale on Pariiseja. Ja seuraava toiselle kierrokselle meni ja valmistautuu. Ja hän tottelee nimeä Antero Nurro. Antero tulee tänne valmistautumaan. Karuköisen Pariisin. Nekin jostain alkaa päättyy jonnekin. Niitä pitkin monta onnetonta myöskin vaeltaa. Ehkä kaipaan avumetsää. Muistan miltä tuntuu kaipuu jonnekin. Jos ei koskaan lähde, puuttuu palokin. Usko vanhaa kulkijaa, joka otti matkalta. Onnes lähempänä on kuin arvaa. On Pariiseja täynnä tämä maa, jota kylä ei peltorni korista, joka ainu soratie antarien kaaren vie ja kansa itkee. Kylä ei peltorni korista, joka ainu soratie, ankarien mukaren tie, on Pariiseja täynnä. Vaikka korkea on torni Eiffelin, vaikka taivaaseen jää vielä liikaakin, turha nouttaa sinne peräs torniin vuoksi pienuuden, nouse yksin kulttuuriin ja huomaaksi. Muista miltä tuntuu kaipuu jonnekin, jos ei koskaan lähde, puuttuu palukin. Usko vanhaa kulkijaa, joka otti matkalta, onnes lähempänä on kuin arvaa. Pariiseja täynnä tämä maa, jota kylä ei peltorni koristaa, joka ei sora vie, ankarien kaaren vie, ja kansa itkee. Kylä ei peltorni korista, joka ainut soratie, altarien kaaren tie, on Pariiseja täynnä tämä maa. On Pariiseja täynnä.
Vasten
varjojen liittyvän yhteen. Kaihin tuo peittänyt ikkuna on rakkain vain. Luolainen. Sydämein kuolevan Uskon ja luotan. Ja seuraava jatkoon menijä on Antero Arola, joka valmistautuu. En sitä ymmärrä vieläkään. Mä vaikka tahtoisin, sä miksi pystynyt välittämään vain vähän lujemmin. Vaatinut en liikaakaan, tai itse itsellään. Mut silti sinulta se kaiken toinen sai, mä siitä paitsi jäin. Silti uskon. Ja luotan, että kerran kullassa sanat, joita sinun suustasi en koskaan saanut kuullakaan. Silti uskon ja luotan, minä pikat kerran laitauksen, että joskus vielä löytän sen oikean rakkauden. Mä toistan itselleen. Hän jostain saa uuden, ken ehkä etsinyt on kaltaistaan, pois luotain ei hän mee. Vaikka särkyi kaikki tää,
kun surun marjani joi, niin yhä rakastan vieläkin elämää. Ja toivoakin voi. Silti uskon ja luotan, että kerran kuulla saan sanat, joita sinun suustasi en koskaan saanut kuullakaan. Silti uskon ja luotan läpi katkeran kaipauksen, että joskus vielä löydän sen oikean rakkauden. Seppo Reinikka, valmistautu. Yksi seitsemästä veljeksestä. Lahden yhdistyksestä ja kappale on Maailman valot. Sitten se seitsemäs miesten sarjan toiselle kierrokselle meni ja on, joka tulee valmistautuu, Yrjö Nieminen. Hyvän luokan, sä
ilokseni hylittää. Äiti luoni laulaen. Katsohan, kuin valot maailman tuolla loissa tuttuen. Kuitenkaan ei valot maailman aina johtaa onneen. Niin kaunit on, kun kotis uhtahan, irti pieni lämpöinen. Rakkauden sä aidon täällä saa, valon kirkkaan syömmehen. Kiertää voi sä joskus kaukomaan. Silloin kohta totuuden. Siis katso vain, kuin kaikki valot luo, hyvä näin. Kerran kun sä kuljet niiden luo, joudut valheen toistohon. Koti kun ei silloin turvaa tuo, koet joskus ahdinkoon. Koet joskus ahdinkoon. Kiitoksia. Kiitos. Sitten miesten sarjan viimeinen toisen kierroksen kilpailija on Yrjö Nieminen Hartolasta ja kappale on Valot. Ja nyt paljastetaan ensimmäinen naisten sarjan toiselle kierrokselle menijä. Hän on Seija Munter. Valmistautuu. Edelleen olen Sysmästä. Mitä saa puhujaa kuottain? Talot syttyy taakse ikkunain. Mut kuvaa yksinään, valot pois, yön varjot häivyttää. Vaan en yhtä niitä sytytäkään en. Luulen, et tuskin niitä tarvitsen. Kun sinä niin olet valon kahin, sanoisin liikaakin sen valaisee. Kaikki tahtoo tietää, miksi jää.
tapahtumaan. Hän ei tiedä, että valoi säikyttää tän aran, kun se voi. Siis kahdestaan päätettiin, ei milloinkaan valot näy meitä päin palaamaan. Kiitos. Kiitos. No niin, sitten naisten sarjan jatkoon meni ja ensimmäinen Seija Munter Lahden yhdistyksestä. Kappale on Kuukylmä kuningatar. Ja naisten jatkoon meni ja seuraava on, joka valmistautuu, Leena Haajanen. Sysmän yhdistyksestä kappaleella Valoa ikkunassa. Ja sitten seuraavaksi vuoroa tulee odottamaan Aila Koskinen.
taivaan alle on jo jäänyt maa. On tullut aika talot sammuttaa. Vaan vallot vakavina paikallaan. Nyt käyvät uneksi maan. Valo jäänyt pieneen ikkunaan. Valvo ajatukset seuranaan. Oma ystävänsä kaivaten jäi laulaa toivoen. Valon sä teiden tie. Hiljaisen yön, taakse tähtösten yön, laulu hänelle soi, jos kuullahan voi. Syttyy kaunis uusi tähtönen, no laulajakin huomaa loikon sen. Nyt armas laittoi valon ikkunaan, tuo tuulee kaivatessaan. Ja valo alle aamun koittamaan, tää unen vaipunut on laulajaan. Juokse ystävänä pitäen, käy siivin kuljen. Kiitos. Sitten Aila Koskinen Lahden yhdistyksestä. Kappaleen nimi on Vanhaa viiniä. Seuraavaksi vuoroaan tulee odottamaan Orvokki Lehtiheimo. Monesta kasvaa saa, kun kesästä on jää.
sulle maailman, näin mä kohotan. Sen lämpö tuntuu silloin sydämestä, kun kanssasi tuli kaiken avustaa. Niin paranee, se paranee, tunteet syvenee, kun ne kirvelee. Vasta tuulet nää, jotta kestetään, ei niitä vahvistaa, se tietää. Niin paranee, kun se paranee, kasvaa rakkaus, kun se rakoilee. Kaikki anteeksi näin, kun me annetaan, tietä eteenpäin. Niin paranee, kun se vanhenee, kun se syvenee, kun ne kirvelee. Vasta tuulinaa, jotka kestää, meitä vahvistaa, se tietää. Niin paranee, kun se vanhenee, kasvaa rakkaus, kun se rakoilee. Kaikki on näin, kun me annetaan, tiedä eteenpäin jatketaan. Kiitos. Kiitos, kiitos. Sitten seuraavana tosiaan Orvo Lehtiheimo Lahden yhdistyksestä ja kappale on Jälkemme hiekassa. Seuraavaksi sitten tulee Valmistautumaan. Tuula Heinonen. Kauniita meidän ei viedä pois.
kanssasi yhdessä vietimme silloin. Miks omana sua pitää sain sen kesän vain? Jälkemme hiekalla alkon huuhjon yöpohjus. Mutta muistoja kauniita meidän ne ei viedä pois. Nuo hetket huuvimmat kanssasi yhdessä vietimme silloin. Miks omanani sua pitää sain sen kesän vain? Kiitoksia. Kiitos. Sinulla oli vielä virkiä, huomattiin. Sitten Tuula Heinonen Hollolasta ja kappale on Juuliska. Ja sitten vuoroa tulee odottamaan Tuija Sundqvist. Ja hänen kappaleensa on La Dolce Vita. Ja sitten viimeinen naisten sarjan toiselle kierrokselle menijä on. Tulee vuoroon odottamaan Ritva Nalli. Soy mano.
kesän ja auringon. La Dolce Vita on ollut kaikki tuo suloista niin. La Dolce Vita ei ole kyllä kyllein. Siinä sammutin elämän janoa, minä osasin onnea anovan. Ja kaiken nyt saatan sen sanoakaan. La Dolce Vita. Silleni valtavasti puusteuraa valkoisten enkelien. Saken kaarikin taivaalla taipun, enkä löytänyt uudelle sen. Vaan kun kaikki puhettiin lauta, alas minussa vittumaton. Ja kellely taulaa voi onnollinen. Lapsi kesän ja auringon. La Dolce Vita on ollut kaikki tuo suloista niin. La Dolce Vita ei oikeutta kyyneliin. La Dolce Vita. La Dolce Vita on ollut kaikki tuo suloista niin. La Dolce Vita ei aihetta kyyneliin. Ja sammutin elämän janoa vaan, minä osasin onnea anoa vaan. Jälkeen kaiken nyt saatan sen sanoa vaan. La Dolce Vita. La Dolce Vita. Thank you.
Kiitos. Se on tosiaan Simo Kotaniemi Lahden yhdistyksestä ja kappale on Päiväni ilman, minä sanon murmelia, kuin sinua. Seuraavaksi valmistautuu vuoroon Erkki Anttonen. Kuuletko minun sanojani, kuuletko ja tunnetko, miten sydän vapisee? Kaipaatko vielä syliäni, kaipaatko ja tahdotko sinne, minne minä menen? Sinut minä haluan vaan, siihen saakka kun hiekaksi muututaan, ja kauneus katoaa pois. Sinusta mä elämän saan, ilman lempeä täällä ei jaksaiskaan, ja rounassa yöni mun ois, ja tyhjille olis. Mira minua sä katsotko, näin voi huutee, niin kuin minä sinua. Uskotko minun sanojani, uskotko, kun kerron sen, miten kaipaan sinua. Sinut minä haluan vaan, siihen saakka kun hiekaksi muututaan, ja kauneus katoaa pois. Sinusta mä elämän saan, ilman lempeä täällä ei jaksaiskaan, ja roudassa yöni mun ois, ja tyhjinä olisisi vaan. Päiväni yksi luona. Seuraavaksi Erkki Anttonen, Ori Mattila ja Tyttö Metsässä. Ja sitten miesten sarjan viimeinen toiselle kierrokselle meni, tässä teinisarjassa on Lauri Riikonen, voi tulla valmistautumaan. Tuo lau mun luo.
tietä kuulin, mä laulun kuulla sain. Se kääntymään pohokutellen kuului takanain. Vaan korvat siltä suin, kuin kuullut olis en. Mä tahtonut, en paulaan joutua, tuonneiko sen. On muisto vain, on muisto vain, tuo laulu mun nuoruudessain. Muista teitä kuljen, tuon laulun kuulen vain. Se metsätieltä kaikuu kaukaa nuoruusvuosiltain. Kun silmät uneen suljen, niin kaipaan luokse sen. Vaan myöhäistä nyt kääntyä, on luokse tyttö sen. On muista vain, on muista vain. Vaan myöhäistä nyt kääntyä, on luokse tyttö sen. On muista vain, on muista vain, tuo laulu on nuoruudestain. On muista vain, on muista vain, tuo laulu. Kiitos. No niin, en kerro enempää, mitä me täällä tuon Kristin ollaan höpötelty. Sitten, miesten sarjan viimeinen toisella kierroksella oleva kilpailija on Lauri Riikonen Lahden yhdistyksestä. Ja hän laulaa Pyynikki-valssin. Ja sitten naisista valmistautuu Heli Hentinen. Hongat ne kertoa voi, tarinaa on
tuttavi unhoittui pois. Meille se muistojen pyhättö on kaunis ja koskematon. Sysmästä. Kappale on Sieluni soitto. Ja seuraavaksi valmistautuu minun kaimani, Leila Seppänen. Meri kuule sieluni soittoon.
voittoon. Ne on suoraa kuin kiitos. Sitten Leila Seppänen Hollolasta. Ja kappale on kuin pieni kaarna venho. Ja sitten viimeinen naisten sarjan teiniosastolta toiselle kierrokselle on Nina Fors. Lahden yhdistyksestä ja kappale on Suudelmia ja champagne. Thank you.
en voi sitä unhoista suudelman ja kampanjaa. Sun kanssas nauteen tämän illan tunnelmaa, niin onnen kauneen nyt vain tahtoon. Ykkösen ja kakkosen välillä, esimerkiksi miehissä. Niin antakaahan itsellenne oikein raikuvat aplodit, koska on niin tasassa, että on kaikki aloitettu. Mitä ei koskaan ole pisteet, että ei se ole vähän niin kuin tänne, että jos on täältä pääsee. Kiitos. Hyvä. Voisitko sä kertoa vähän sen näille meidän laulajille sitten, että minkälaista oli, mitkä ne erot synnytti sitten ne 0,25? Ole hyvä. Joo, kiitoksia kaikille. Olipas huikea päivä. Ja oli ilo huomata, että
oltiin niin samaa mieltä kaikkien tuomareiden kanssa. Itse kiinnitin huomiota tietysti sekä niin kuin teknisiin asioihin, mutta eritoten siihen tunteeseen. Koska eikö musiikin kulua koskettaa ne jollakin tavalla? Vaikka se olisi kuinka taidokkaasti tehty, mutta jos ei se kosketa, niin sitten se ei oikein. Et musiikin tehtävä mun mielestä, että jos myös huomaa, että se laulaja elää sitä tekstiä ja on mukana niin kuin siinä laulussa, niin se ainakin vetoaa minuun. Niin se oli yksi semmoinen aika tärkeä minulla itselleni. Ja sitten tietysti, jos on jollakin oikein persoonallinen soundi, äänen väri, niin se kiehtoo minua hyvin paljon myöskin. Et kun laulaminen ei ole pelkästään vaan teknistä. Ainakaan minulle. Et mä kiinnitän myös hyvin paljon tuollaisiin asioihin huomiota. Mutta tosiaan muutamassa oli ihan hiuksen hieno ero meillä, että suunnilleen, että jollakin oli miinus perässä, niin sitten se jäikin kakkoseksi. Että oli todella tasaväkistä kyllä. Mutta upeata nähdä, että näin paljon meillä on tällä seudulla täällä laulajia. Se on kyllä hienoa, että jatkakaa tuota hienoa harrastusta. Mikä se sun kysymys muuten oli? Vastasit. Joo, sen verran teille, mitä Susan sanoi siitä tunteesta. Miekin hän nyt tuossa nyt sanoo, mitä me tuossa Krissan. Mutta tiedätkö, kun mekin on noita kisoja käyty ja meillä on näitä tuomareita, niin siellä on tietyt tuomarit, jotka sanoo näin, että se karva kerroin. Että jos laulaja oikeasti saa sun kaikki karvat pystyyn ja ne kylmät väreet ihan oikeasti. Mulla meni 2 kertaa. Täällä on jumalattoman kuuma. Mulla oli ihan kanan lihalla ja mulla meni vilun väreitä. Silloin se on sitä tulkintaa, tunnetta ja se pitää tulla välittyä siitä laulajasta. Ja se on se karvakerroin. Varmasti teilläkin ollut se hiuksen hieno karva. Kyllä. Kiitos omasta puolestani teille kaikille. Nostakaa kaikki käsi pystyyn, jotka olitte tänään laulamassa. Oikein korkealle sinne. Katsokaa. Ja toiset, jotka olette siellä, antakaa tavoitukset heille tässä kaikille. Miehet 70 plus sarjan voittaja, joka lähtee edustamaan Päijät-Hämeen piiriä sinne valtakunnalliseen finaaliin, on. Haluatteko tietää? Joo. Esa Kiintola Iitistä. Ja sitten voittajathan jää sinne lavalle, eikö vaan siihen rollapin eteen, niin otetaan yhteiskuva sitten sen jälkeen. Ja tietysti tässä luonnollisesti sen sanotaan se varalla olija. Eli jos voittaja estyy jostain syystä, ettei pääse sinne finaaliin edustamaan, niin sitten on varalla olija, joka lähtee sitten hänen paikalleen ja varalle tuli Antero Nurro Lahden yhdistyksestä. No niin. Sitten naiset, 70 plus. Voittaja on Sysmän yhdistyksestä Leena Haajanen. Sitten tietysti luonnollisesti naisten sarjan varasia kerrotaan, niin varasia meni Aila Koskiselle. Sitten tähän teiniosastoon. Eli 50-69-vuotiaat miehet.
Voittaja on Lahden yhdistyksestä. Hän on Simo Kotaniemi. Ja varalle Simon varamies, sanotaanko näin, on Erkki Anttonen Orimattilasta. No niin, vähin käy ennen kuin loppuu. Eli yksi voittaja on vielä julkistamatta. Naiset 50-69-vuotiaat. Yhdistys on Lahden yhdistys. Niina Fors. Niinan varanainen, sanotaanko näin. Eli varasijalle sitten naisten sarjassa on Leila Seppänen Hollolasta. Kiitos arvovaltainen tuomaristo.